onnistu. Ja tähän se vihdoin sitten päättyy. Ja päättyy sitten tappeluun. Ja mikä päätös tälle ottelulle, mikä hullu myräkkä. Joukko tappelu kentällä. Saksa voittaa. Ja ehkä tästä tilanne nyt pikkuhiljaa sitten rauhoittuu, vaikka hanskat siellä lentävät tiskiin. Sveitsi ei hyväksy tätä tappiotaan. Saksa etenee kuitenkin välieriin. Ja sitten käydään valmentajien kimppuun. Mitäs tämä on? Mitä siellä nyt oikein tapahtuu? Vaihtoehto on liepällä. Olivatko valmentajat kyseessä? Jo on eriskummallinen päätös tälle kamppailulle. No nyt näyttää tilanne sitten rauhoittuvan. Painit on ilmeisesti painittu.